Mene töihin! Handillis kadilli duudi! No ei. Kuuluu mun radioääni? Ai vittu mun korvat. Mitä se tehdään? Kääkkypuhelin Marjatta. Vittu tuo on kovalla yli edelleen. Niin jonkin. Joo. Tiiä. Mä kyllä on tämmönen vitu kamera. Okay. Ja sitten... Voitko ottaa transmitteri, jos haluaa vaikka puhua? Onko... Mulla on transmitteri. Se huntaa! Elikkä... Sivuteppinä on... Capture proof the Maya's existence. Joku vääntö hätää paskat sinne jokin nurkkaan. Preserved remains. Kyllä. Niin, preserved remains. Sillä on vittu homehdusta paskaa. Muumio on tuu paskana jää. Muumio paskaa, vittu. 309. Rare coins! Easy peasy, clean. Tarisee koko maapallo. Kyllä. Joo, vittu kuulla kaamera. Ui vittu! Okei. Okay. Vittu kaiku. Ui vittu, mä näsin koliikkeita. Tää on text, joku... I've translated. I found the notes that imply there may be a way to stop the evil that haunts these ruins. Miksi tämä... Joo, by performing... Kyllä. Forming Storm... Häh? Vittu kun tästä ei näe mitään. Perikele! Karkuun! Mulla ei vittu oo taskulampua! Perikele! Ei vittu! Vittu täältä! Ei ne tee mistään! No ei varmasti tee vittu, hyvästi. Killit. Sillä tortsilla voi lyödä muuten. Haluat tällä tortsia? Kenellä on tortsia? Lyö! Ei mulla tortsia, lyö sitä. Meikä! Melee fight! Tapaa se! Lol. Äkkiä! Ei vittu. Dark Souls. It burner. Mitä mä tein? Mä painoin vaan E-tä jostain random kohdasta. Miks mä kuulen mun sydämen sykettä? Miksi syke? Ei, nyt menee. Kyllä. Lähetään eteenpäin. Ei ku eteenpäin! Takaisin sieltä. Ai sinnepäin, okei. Mennään tänne. Meillä on sitten level 1 pelee. Mulla on klubi käsi, mä oon turpa. What the fuck? Täällä on joku... Otus! Tässä on se sisäinen kammio. Tästä ei päästä. Ui vittu. Mitä se ei vielä päästä? Joo. Mitä vittua? Mitä vittua? Moi moi. No niin, siitä. Pidim. Tulee ihan ankka mieleen tosta äänestä. Eiku. Hiljaa. Täällä on joku. Mikä? Perkele! Mitä vittua? Kusiiko se alle sen vaan tää vittu? Hyppäskö tän alas? No niin, täällä on tämmönen. No niin. Perkelee! Ei oo eviitsi. Octoplasma. Ui vittu! Koli! Mitä vittu! Perkelee! Vittu se vaan tuli sieltä. Vittu! Se vaan spavanas tohon. Joo. No terve. Se vaan jouks mun ohi. Mitä vittu toi vaikka? Meneekö sä tänne trappiin? Kato, toi on jäi. Kuoleeko se? Ei mitä vittu sun kuulla? Eikö vittu mikä jäi? Tuota. Nyt mulla on loppu...
mulla on loppu kuvaa tästä vitun kamerasta. No niin. Aha. Ois. Okay. No tänne vissiin. Ei, vittu. Moi. Ois. Perkele! Täällä joo. On terve. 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 Ui, se. Mitä vittua? Hei. Miksi se kussee uraniumia? Ala. Täällä on. Terve. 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 Mitä? Mitä? Mitä vittua? Perkele. Kuka? Täällä. Big Air Monkey. Mekaman. Ei jäkö niinku rahat. Lekaman. Kohta tuo apina herra henkiä raatelee meitä hengiltä. Joo, se on. Terve. Tykyttää. Nyt jyskyttää. Mulla ei jyskytä. Mitä? Sirppejä. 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 Jollakin vittu crunch, joku crunch ääni vaan kuuluu jotenkin. Nyt joo, vaan just no nyt te... Mäkki, mikä tää on? Mitä vittu? Mitä? Joo. Mitä, lopettakaa tuo? Case opening, ei tällä ole. Mitä? Vittu kun nää pyöris sun mikki, niin mä tätä räjähtää. Joo. Perkele! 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 Vittu tää oli lähellä! Vittu tää äijä delos. Se äijä jäi väliin. Ah, mulla on täällä taas. Höp! Nyt tulee puhja. Joo! Mitä? Mitä? Ei, ei kiitos! Lähetäkö vittuu täältä? Käydäänkö mutka ylhäällä? Käydään mutka ylhäällä ja katsotaan mitä... Mulla on käännetty kaikki. Joo, mä lähden vittuun, heippa. Mutka ylös! Meillä on tarpeeksi. Jollakin on nyt live-streamit päällä vissiin. Ne. Saatana... Pottukorru supaa tonne, vittu mennään. Egypti faroon. Hautakampio. Meillä on tosiaan... Se näkyy vissiin sinä... Perkele! Mitä perkele, kun se juoksee sinä saa? Äiti! Uiti! Ha! Elä nyt vitun perseet, ei tule sinä. Hei! Are you here? Okei. Mitä? Joo. Mitä? Siis mä kysyin... Tuo toinen evidenssi. Joo. Toinen evidenssi saatiin, joo. Okei, okei. Okei. Koska mulla okay, ainakin... Okei, nyt on ousis. Se teki semmosen vitun pieruu saatana kaasuhyökkäykseen. Mulla vitun... Pieruhyökkäys. Okei. Let's go. Joo. Haaskaamme sen paskan tähän. Mitä? Mitä? Joo. Mitä vittu? Tää vittu. Mikä? Opeta nyt vittu. Miksi se leijuu ilmasaa? Mikä? Eikö vaan se on mun vitu torchi? Vittu. Se on ne. Joo. Tässä on kyllä neljäs vielä tämmönen punainen. Perkele! Mikä? Siellä tulee. Perkele! Hello, mister! Vain muti kuvaa. Saatko kuvaa? Saa. No niin, everybody retreat to the camp. We get the fuck out here. Getting my daily pharaoh tomb exploration. Kuvikin ikään! Eikä otapas kamaat tästä kainaloon. Ui, pitää vittua. Yes. Joo, ihan terveellisiä ääniä. Ota vaikka taas. Okay. No niin, ei muuta kuin ineen vaan. Nyt, rauhassa, älä nyt juokse sinne helvetin. Aha. Mitä sinistä liekki? Blue flame! Jaha. Perkele! Ja
Mä löysin joku hieroglyfik dokumentti. Okei. Okay. En tiedä mitä tuo tarkoitti, mutta... Tässä... Joo. Joo. Oota, elä vielä, elä vielä, elä vielä, elä vielä. Elä vielä! Ei sitä tarvii! Kun noin samat. Niin, mutta tätä toista ei tarvii. Niin, mutta kun niitä oli kaksi tämmösiä! Seuraa peliä! Seuraa peliä! Seuraa peliä! Mitä nää selinä pituu pilluvuora? Nyt mennään, kun mikä vittu dunkku tää seks dunkku vittu. Faara on seks dunkku. Mikä vittu voi kulta kahleita? Ui vittu kultakoliikkeja. Ui vittu sirppejä. Kling kling kling! Mee töihin. Mene töihin. Joo, hei. Aha. Destruktio ja ele... Jalan jälkeen! Audi play, vittu, taskeleet! Oh, joo. Niin oliks se magnetic distortion? Oliks se magnetic distortion? Oi mitä vittua? Älä hengitä mun niskaa. Vittu kun tulee kattoo tohon niskan taakse. Tulee ärsyttävästi! Hei! Mitä vittu? Speedureita pitää helppiä! Tu speedur! Hei! Hei hei! Mitä korjaa? Mitä piiloo sinne? Mitä? Mitä? No niin, ei mutta... Paikka paskautu. Ei näytä mitään. Hyvä, kun nää pietsit asioita sun sinä takana, niin miten nää vittu näet yhtään mitään. Ihan. Täällä, no niin, täällä näyttää olevan hauskaa. Pru! Vittu saa päin! Vittu, jos se tulee täältä nyt yhtäkkiä. Täällä on hauska vittu. Ui! Pistä niitä vittu... Pistä, lyö tähän, lyö tähän. Et vaan juks sillä. No, ei... Tätä tätä magia. Noniin, toi jännä. Terve. Koli, sirppejä. Alasin! Jop. Alo. Sirppejä. Hävis. Tuu. Sirppejä. Näissä evidenssissä. Me ollaan saatu tarpeeksi, että me tiedämme. Varokaa! Mitä perkelee? Yes. Terve! Onko se toi? Se just se. Noniin! Oi voi, nyt otetaan kuumatta. Nyt se on. Hei. Mikä tämä? Siinä on reliikki. Elä auta sitä! Elä vittuu tää vielä sitä. Missä on reliikki? Se on tässä sarkofagissa reliikki. Tää vittua. Elikkä... Joo, okei, okay, ihan helposti. Kyllä. Mitä? Ottakaa se vittu paska! Joo. Ei! Noniin! OI KAATTO! Missä päin? Minne suuntaan? Ei tässä! Tänne! Äkkiä tulkaa! Ei vittu, me ei päästä sisään! Me ei päästä vittu ulos tuolta! Ois pitänyt ehkä löytää... Nyt se sininen vipu tänne! Mitä vittua tapahtuu? Sinistä vipua pitäis löytää! Oi vittu! Oro! Se tulee, me pitää peitata sitä! Ohi vaan! Ei se jahtaa. Ei semmosessa paniksessa. Onko jokin kamera mukana? Mä vaihoin sen kameran tähän vitun reliikki. Mulla on kamera. Mulla on se reliikki kans. Perkele! Ui perkele! Nyt vittuu täältä! Nice. Juu! Terve! Terve! Perkele! Ui saatana! Mennään!
Fuck your mother. Fuck your mother. Tää vittua. Joo, en halua tietää. Missä vitus? En minä tiedä. Minä tänne. Joo, moi. Terve. Ette ole käynyt saakka, missä me ei olla käynyt. Splitaataanko vaan kaikki eri suuntiin? Jööööö! Vittu! Ota tää. Ei vittu tää. Tää on se vittu hautakammio. Joo, morjes, moro. Op! Ei! Mä kuulen hengitystä. Ui saatana! Vittu! Menkää! Se on meidän takana! Oikeelle! Ei vittu! Perkele! Ei vittu, me kerrään ympärä! Perkele! Ei vittu! Se on umpikuja! Ei vittu! Tänne näin. Jeesus! Ei vittu! Umpikujaa! Se tulee! Ei Jeesus! Ei! Ei saatu. Vittu. Mikä vittu? Tää mestari. Thank you.